Yksi ilmastonmuutosta vastaan käydyssä taistelussa jatkuvasti kuultu hokema on Kaikki on tehtävä! Uh, uh, uh! Kaikki on tehtävä! Oh, oh, oh! No ei ole. Kaikkea nimenomaan ei ole tehtävä. On tehtävä sellaisia toimia, joista aiheutuva haitta on järkevässä suhteessa siitä saavutettavaan hyötyyn. Tää kaikki on tehtävä o oh, oo oh, oh, johtaa aivan uskomattomiin ylilyönteihin, niin kuin esimerkiksi siihen, että hei, puolitetaanpa helsinkiläisten päiväkotilasten maidon määrä. No, Suomen päästöt, koko maailman päästöistä on 0,3 prosenttia. Suomen päästöistä maatalouden päästöt on noin kymmenesosa. Maatalouden päästöistä maidon päästöt on jotain mitä lie. Ja maidon päästöistä helsinkiläisten päiväkotilasten juoman maidon määrä on jotain mitä lie. Onko pikkujoelin maidon määrän puolittaminen päiväkodissa ja siitä aiheutuva haitta järkevässä suhteessa siitä saavutettavaan hyötyyn? Vastaan tähän kysymykseen ei ole. Toistan, ei helvetissä ole.